Eli. Nyt käy taas. Joo, hyvä. No tuota, tässä kun puhutaan lähestyvistä kuntavaaleista ja tässä paneelissa tuli jo esillekin se tavallaan ruotsinkielisten huoli siitä, että tavallaan tämä kaksikielisyys tavallaan johtaakin ikään kuin oman aseman heikkenemiseen. Niin muistan tuolla meillä Pohjanmaalla mietittiin muutama vuosi sitten tämmöisen ammattikorkeakoulutasoisen opetuksen järjestelyjä ja millä tavalla ne tulisi organisoida. Ja siinä oli myös sitten tuota tämmöinen herra kuin Ole Norrback, joka varmasti kaikki tuntee, niin hän oli tämmöistä selvitystyötä tekemässä. Ja siinä yhteydessä laitan yleisölle tämän hienon piirroksen tässä. Eli yksinkertaisesti tästä oli kysymys, mihinkä se kaatui oikeastaan, se malli siellä. Siis tehdään katto, jonka laitetaan kaksi pylvästä, suomenkielinen ja ruotsinkielinen pylväs. Ja se niin kuin ongelma konkretisoitui siihen, että ruotsinkieliset ajatteli, että tämmöinen yhteinen katto johtaa siihen, että hetken päästä siinä on yksi pylväs, joka on suomenkielinen. Ja tämä oli niin kuin se uhkakuva, johon tämä tilanne kaatui. Siellä esimerkiksi Vaasassa ammattikorkeakoulutasoinen opetus järjestettiin sitten niin, että se ruotsinkielinen otti kumppanin OU Akademista mieluummin kuin esimerkiksi Vaasan suomenkielisestä ammattikorkeakoulusta. Eli kyllä nämä näkyy niin kuin läpi tämän koulutuskentän, mutta nyt yleisökysymys tai kommentti. Suomenkielisiä ja ruotsinkielisiä. Siellä on juuri purettu suomenkielinen ala-aste, sen takia siellä on vakavia sisäilmaongelmia, asbestia ja näin. Ja piiloteltiin ruotsinkielisen yläasteen ongelmat ihan vaan sen takia, ettei missään tapahtuisi jotain tilannetta, että saadaan rakennettua yksi terve koulu sitten kummallekin. Niin siellä oli ruotsinkielisessä koulussa sitä homeongelmaa? Sekä että, mutta nämä ruotsinkielisen yläasteen ongelmat piiloteltiin niin pitkälle, että saatiin poliittiset päätökset aikaan, rakentaa ensin tämä suomenkielinen ala-aste kuntoon. Joo. Tämä on vähän samantyyppisiä. Täällä on Kokkolassa ollut vähän niin kuin samantyyppinen case. Joo. Aivan. Ja siellä myöskin sitten poliisista vielä olen siis Suomisen kaupungin eteen ja elinkeinon päällikkö, mutta sieltä laittomasti irtisanottiin monesta syystä johtuen. Joo. Muun muassa tämä, että olen aika suorapuheinen. Niin. Niin, suorapuheinen virkamies. Joo. Mä esimerkiksi omia lapsia, mä olen itse kaksikielinen ihminen, mä hankkeen käynyt sieltä valmistunut. Mä en saanut mun lapsia siellä niin ruotsinkieliseen päivähoitoon ihan sen takia vaan, että siellä tosiaan halutaan pitää hyvin tarkasti niin kuin tämä apartheid-systeemi pystyssä. Se olisi pitänyt muuttaa äidinkieli rekisterissä, niin se olisi saanut. Näin mä jälkeenpäin mulle kerrottiin, että se olisi teknisesti hoitunut tällä tavalla. Mutta kyllähän se on näin, että jos tahtoa on, niin kyllä ne keinotkin löytyy. Kiitos tästä kommentista. Nyt viedään keskustelua sillä tavalla eteenpäin, kun täällä tuli jo Ossilta esille, että lähestyvät kuntavaalit tulee ja meillä on päätöksiäkin tehty kieliasioihin liittyen puolueessa. Kun puhutaan tästä kuntauudistuksesta ja mahdollisesti siitä, että syntyy ehkä uusia isompia kuntia, näihinhän kytken, mä nyt laajennan vähän tätä asiaa, eli näillä samoilla alueilla, joiden kouluasioista me puhutaan, niin samat kunnat keskustelevat varmastikin hyvin paljon siitä, että mitä mahdolliset kuntarajojen muutokset vaikuttaa esimerkiksi kieliolosuhteisiin, muuttuuko enemmistö-vähemmistöasema jollakin tavalla, mikä on teidän näkemyksenne, te kuitenkin edustatte pääsääntöisesti kuitenkin sellaisia alueita, joissa tämä tiedostetaan tämä tilanne, niin lähdetään vaikka Kokkolasta liikkeelle, että miltäs näyttää, Kruunupyy on tulossa sieltä mielellään kumppaniksi Kokkolalle vai eikö? Siellä on suoritettu kansanäänestys ja tilanne on se, että suurin osa laittaa Kokkolan ykkössijalle. No mikä se on se, nyt voit avata tämän, mäkin mua kiinnostaa se tieto, onko se tulos jo tullut? On, se on tullut. Paljastatko se tulos? Se tulos on se, että enemmistö äänesti Kokkolaa.
Ja vähemmistö äänesti Pietarsaarta. Mutta sitten oli myöskin niitä, jotka merkitsivät rastin kumpaankin, että Kokkola ja tuota, Pietarsaari tarkoitti sitä, että jaetaan kuntia. No, ehkä 60% oli Kokkolan puolesta ja sitten 30% oli Pietarsaari. Osa sitten 10 oli sitten vaan tämmöistä. Niin, se on noin suuri sitten. Sanoa, sehän tarkoitti käytännössä sitä. Se tarkoitti sitä, että tuota tehdään niin, että se ruotsinkielinen puoli Kruunupyystä niin siirretään, vedetään rajaan. Okay. Ja pistetään ne Pietarsaareen ja osaa sitten Kokkolan suuntaan. Ja tietysti Kokkolan kaupunki ja meillähän on yhteistyötä sikäli, että Kruunupyyn sosiaali- ja terveystoimi on yhdessä hoidetaan Kokkolan kanssa. Eli se on niin kuin tietyllä tavalla järjestyksessä. Ja kyllähän Kokkolan ruotsinkieliset tietysti ovat kiinnostuneita kruunupyyläisistä siitä syystä, että se vahvistaa RKP:n asemaa Kokkolassa. Ja Kokkolassa tällä hetkellä ruotsinkielisten osuus on Kokkolan väestöstä? No se 13,5% on väestöstä. Okay. Ja kyllähän siellä siis kokoomuksen riveissä oleva eräs ruotsinkielinen taustainen henkilö sanoi, että Kokkolassa ruotsalaiset vievät muita puolueita kuin pässien arvosta. No mites Sastamala laajenee, että joko siellä alkaa tulla kohta rannikko vastaan ja ruotsinkieliset kunnat? Meillä on käyty tämä keskustelu oikeastaan huomattavasti vakavamman kielirajan kohdalla, kun me ollaan yhdistetty alun perin Satakuntaan ja Pirkanmaahan kuuluvia alueita yhdeksi kunnaksi, joka on nyt sijoittunut Pirkanmaahan. Eli tämä ei ole kyllä todellakaan meitä lähellä oleva kysymys, mutta siis tähän liittyy kyllä se, että mun mielestä kuntavaalien yhteydessä voitaisiin sitten kysyä näillä samalla alueella myös sitä, että jos me ollaan nyt keskustellut enemmän siitä, että ruotsinkieliset ovat tässä meidän mielestämme nyt asettuneet vähän vastahankaan, niin kuinka laajalti suomenkieliset perheet olisivat valmiita siihen, että heidän lapsensa kävisivät koulua, jossa osa opetuksesta annettaisiin ruotsinkielellä, vaikka perheessä ei ole mitään muuta yhteyttä ruotsin kieleen, että uskotaanko me, että suomenkieliset perheet hyväksyisivät sen, eivätkä pelkäisi ruotsia? Ossi voi kommentoida tätä ja kertoa myös sitten tähän kuntauudistukseen liittyvän näkemyksen, että miten se pääkaupunkiseudulla sitten näyttäytyy. Joo, kiitos. Samu, te olette tavattoman puheenvuoron kanssa, nimittäin se nosti esille tällaisen asian, että meidän on kehitettävä Suomeen moneen kielen osaajan yhteiskunta. Siis, jos miettii eurooppalaisia tässä laajemmassa globaalissa näkökulmassa, niin eurooppalaisten ehdoton vahvuus yhdysvaltalaisiin ja kiinalaisiin verrattuna on se, että eurooppalaiset osaa monia vieraita kieliä. Se antaa meille sellaisen osaamispääoman, jonka avulla me oikeasti pärjätään globaalissa kilpailussa ja näytetään muita niin suurvaltablokkeja vastaan. Ja tästä täytyy ehdottomasti pitää kiinni. Mä oon ehdottomasti sellaisen ajatuksen kannalla, että joka ikisen suomalaisen koululaisen täytyy opetella kahta vierasta kieltä. Mutta samalla meidän täytyy oikeasti tunnustaa se tosiasia, että onko meidän järkeä pistää se toinen vieras kieli käytännössä englanniksi ja toinen ruotsiksi. Ei siinä hirveästi järkeä ole. Jos oikeasti niin tavattoman paljon tehokkaampaa, että se toinen vieras kieli voisi olla vapaasti valittavissa. Ja mä itse asiassa uskon, että jos me pistetään, niin mä tykkään siitä, että meillä on kaksi kansalliskieltä. Se on osa suomalaista identiteettiä ja siitä mä en halua luopua. Ja jos me pistäisimme nämä suomen ja ruotsinkieliset koulut yhteen, niin siinä vaiheessa meille syntyisi taas sitä niin luontaista kielitaito-osaamista. Koska mitä useampaa kieltä sä osaat, sitä helpommin sun oppii ne vieraita kieliä. Tämä nähdään jo siitä, että käytännössä Suomessa joka ikinen suomenruotsalainen osaa puhua myös suomea. Ja ei se ole tullut minkään pakon kautta, vaan se on tullut sen takia, että ne on ollut ympäröityä sellaisessa yhteiskunnassa, jossa ihmiset on pystynyt oikeasti puhumaan eri kieliä. Ja jos meillä tehtäisiin tämä niin, että me pistettäisiin näitä niin ruotsinkielisiä ja suomenkielisiä kouluja ja vice versa, niin siinä vaiheessa kielitaito kehitys luonnollisesti. Sitten jos mä alkaisin pikkasen tästä kuntauudistuksesta, mä tykkäsin hirveästi kanssa tästä, että tämä nostettiin esiin, koska tämä on nyt näiden kunnallisvaalien ehkä se kaikkein tärkein asia. Kokoomus tekee kuntauudistuksen, kokoomus tekee Suomi-uudistuksen. Ja se, mikä tässä uhkana on se, että siellä, mä en muista mikä se ponsi oli tai joku muu tällainen, oli se, että ei saa lähteä kuntarajojen muuttaessa muuttamaan tällaista kunnan kielitasapainoa. Eli jos kunta on yksikielinen,
niin sitten kunnasta ei saa niin näiden kuntaliitosten takia tehdä kaksikielistä, joka on täysin pähkähullu ajatus. Meillä pitäisi olla normi se, että meillä on kaksikielistä kunnat, jolloin me oikeasti saataisiin tätä niin sekoitusta aikaiseksi. Yeah.